lukea, ei anneta lukea odottaa. Ei anneta lukea odottaa. Lukas Radetski, guten Abend, wie geht's? Ganz gut, kuuluuko? Hyvin kuuluu. Tervetuloa suoraan lähetykseen mukaan. Epäilemättä, jos kysyn, että missä olet, niin vastaus on todennäköisesti, että kotona, mutta oletko sisätilossa vai parvekkeen puolella kuntopyörän päällä? No, kotisohvalla, että vasen käsi kalsareissa tarkkaan ottaa, että ulkona vähän vilponen jo. Hyvä homma. Mites paljon, onko sä saanut sen kuntopyörän sinne parvekkeelle? Pääseekö sitä nyt seuran puolesta annettu kuntopyörän kanssa vähän treinailemaan? Kuntopyörä olisi helppo, mutta meillä tuli noin juoksumatot. Se on älä juokse, älä juokse. Jos on liikaa, niin ne voi kulua puhki. Hei, älä vedä puhki niitä nyt. En ole vielä koskenut, että ihan uusi on. Pitää varotoimen pitenä kuitenkin, ettei tipu varvekkeella valasti. Se on mun tekosyys. Hyvä. Hei, mitä luke hei, asiaan. Tehän olette karmeessa tämä vuosi, niin karmeessa lennossa, futis mun mielestä, mitä te pelaatte, on todella kliffan näköistä kattoa. Mitä vuoden vaihteen jälkeen sun mielestä, onko jotain radikaalia tapahtunut jengissä, pojissa? Mennään kohta tarkemmin, kun näyttää niin samperin hyvältä. No joo, mentiin lujaa siis, että sinällään harmi niin urheilullisesti, että kausi meni nyt pikku tauolle, mutta totta kai ihan aina oikea ja looginen päätös, mutta joo, en tiedä. Kai pojat lomaili hyvin, ryyppäs hyvin ja puhdisti mieltä, että tuli uuden linnolla vuoden 2020 ja ei, saatiin heti alku oikeastaan hyviä tuloksia ja hyvä leiri Lavangassa ja puhuttiin vähän asioita läpi, mitä voidaan parantaa ja kaikki nasahti kohilleen. Toivottavasti tämä kausi jossain vaiheessa jatkuu, että on aika paljon pelattavaa vielä tai olisi. Kyllä se jossain vaiheessa täytyy olla optimistina luottaa. Jos jossain vaiheessa jatketaan, niin kuin sä sanoit, tietyt asiat on nyt ykkösenä. Hei, mitä te puhuit? Siis sillä tavalla, ei sun tarvitse nyt niitä korttirinkejä kertoa. Missä sä näit, niin kuin just, että missä se maksimi, se isoin askel on tapahtunut, kun te nyt Lamangassa puhuitte. Mikä oli ehkä se yksi isoin ruuvausjuttu, mitä on tapahtunut sen vuodenvaihteen jälkeen? No kyllä se niin kuin henkisen puolen asioihin menee. Sitä kautta on tullut tehokkuuttakin, mutta se, että otetaan jokainen vastustaja ihan kliseisesti 100% valmiudella vastaan. Ja syksy oli kuitenkin vähän vuodestorataa, että jos me halutaan tuonne kärkeen ja niin kuin haluttiin kärkeen kohti kivuta, niin jokainen vastustaja piti voittaa ja jokainen matsi on 3 pistettä. Ja siinä me ollaan parannettu, että oli se sitten Paderborn tai Dortmund tai Rangers, mikä nyt olikaan, niin kaikki otetaan tosissaan ja kyllä meillä tarpeeksi taito on, että mikäli asenne on kohillaan, niin peliesityksellä tätä taito tuolla kentällä kyllä riittää niin kuin ihan Bundesligan kärkeen ja jopa Eurooppa-liigan finaaleihin asti. Nämä viimeiset pelit ennen kuin sarja jäi tauolle, niin tuttuun tapaan joukkueen mätti maaleja 3-4 osuma, oli se kisa mikä tahansa. Onko teidän puolustuspelissä tapahtunut sitten jotain muutoksia sun tontilta katsottuna? No, vähän pakko ruveta teille 3-4 maalia, kun oma veskari päästää keskiarvon 2 maalia häkkiin. Siis puolustus sitä kautta totta kai meillä on aika hyökkäävä tuo pelityyli, että siellä on muutenkin ollut aika ovet ja ikkunat auki silloin tällöin, mutta sekin ollaan saatu tasapainotettu, että se pressipeli, mitä Pasikin tuossa kliffan näköiseksi kehu, että se on aika energistä ja heti kun otetaan vastustajan pallo pois niiden omalla puolella, niin ei tarvitse puolustakaan, että se on myöskin auttanut toiseen suuntaan. Miten lukee Peter Bosz, niin päivittäisessä silloin, okei, teillä on ollut paljon pelejä putkeen, mutta miten sä kuvaisit niin kuin päivittäistä tekemistä ja sen ajattelumaailmaa? Me muistetaan, minkälainen hän oli Dorressa, miten kävi Dorressa sen korkean linjan kanssa, okei, ei ehkä ollut ne oikeat pelaajatkaan. Miten sä kuvailisit häntä niin kuin päivittäisessä? Mitkä on niitä tärkeitä bausteineja, niitä rakennustiiliskiviä, mitä se sun mielestä painottaa koko ajan siinä pelaamisessa? Jos sä vaikka 2 asiaa sanot, niin mitkä sun mielestä on niitä tärkeimpiä, mitkä häneltä tulee koko ajan sieltä? No niinkin iso käsite kuin kompaktius, sen sanan mä oon kuullut 1000 kertoja, että kompaktina pysyminen ja 5 sekunnin sääntö, eli jos menetetään pallo, niin 5 sekunnin sisällä yritetään riistää pallo takaisin, jos ei, niin sitten mennään siihen kompaktiuteen ja sitten vaihtuu puolustustyyli, että nämä on niinku niitä teesejä, pääteesejä, millä mennään.
Mikä teidän tilanne nyt tällä hetkellä käytännössä sitten on ohjeiden mukaisesti, että sä sitä juoksumattoa hinkkaat siellä kotiparvekkeella, mutta onko teillä mitään tietoa siitä, että missä vaiheessa pääsette esimerkiksi treenaamaan pienryhmissä, on se sitten maalivahtien oma ryhmä ja sitten puolustajien omat ryhmät sun muut. Onko tästä tullut vielä mitään tietoa tai vihje, milloin homma voisi jatkua? On. Nykyinfolla tai tällä hetkisellä infolla aloitellaan keskiviikkoa, eli 1.4. Jonkunnäköinen treenaaminen tai ainakin kokoontuminen stadikalla silloin, että katsotaan mitä ne keksii ja missä treenataan ja miten. Että tosiaan täällä menee vähän Saksassa kanssa osavaltioiden mukaan, että käsittääkseni esimerkiksi Wolfsburg treenaa jo paraikaa ja Augsburgissa treenataan pienryhmittäin. Augsburghan on mun mielestä Bayernin osavaltiossa, siellä on aika, siellä on varmaan yksi pahimpia tilanteita Saksassa, mutta niin paljon kuin on mahdollista vetää, niin varmaan niin kuin ruvetaan, että koska se valmis sillä pitää jossain vaiheessa olla kuitenkin, että se voi ihan ollista lähteä pelaamaan, että yhtäkkiä tulee päätös, että huhtikuun lopulla aletaankin pelaamaan, niin sitten pitää olla kunnossa. Se on ihan selvä, joo, ja se varmaan niin kuin toi tulee, toi mitä katsoo, mitä Leipzigkin tekee ynnä muuta, niin kyllähän toi tulee teillekin lukea varmaan, sitten okei, kokoonnutte niin kuin sanoit ensi keskiviikkona, niin kaikki ne ruokailut ja suihkut ja mitkä ne pienryhmät nyt sitten onkin, niin sehän on aikamoinen, tai tulee varsinkin, varmaan ekat päivät ole sillä tavalla tarkkoja ja erilaisia päiviä, että eihän tuolla, tämähän on ihan käsittämätön tilanne, eikö se ole? On, että ihan uudeksi meni kaikki hommat, että katsotaan, miten ne aikoo sen realisoida tuolla seurassa jo, että totta kai heille, kuten meille, muillekin tulee turvallisuus ykkösenä ja ei tässä nyt ruveta terveydellä leikkimään. Et totta kai jossain vaiheessa normaaliuteen palaaminen ihan koko yhteiskunnan voimin, niin varmaan tulee meille kaikille eteen, että kun on saada sitä käyrää tasoitettu ja terveydenhuolto ei ylirasitu, niin varmaan pikkuhiljaa aletaan palaa normaaliin, mutta joo, en tiedä ennen kuin näen, että pitää varmaan ottaa uusi haastattelu kahden viikon päästä, että voin kertoa tarkemmin. Me skulataan sulle sitten taas, eikö joo? Kyllä. Ihan milloin. Ennen kuin mennään huuhkaja-asioihin, niin tämän päivän yksi uutinen on se, että Bundesliigan kärkijoukkueista München, Dortmund, Leipzig ja te seurana olette osallistuneet tukemaan muita Bundesliiga- ja kakkos-Bundesliiga-seuroja peräti 20 miljoonalla eurolla. Moni pelaaja on ollut avannut omaa kukkaronnyöriä myös hyvän tähän koronataisteluun. Minkälaisia ajatuksia sussa herää, kun seurat lähtevät tällaiselle tielle, isot seurat, rikkaat seurat tukemaan vähän pienempiä? Minkälaisia ajatuksia sussa herättää? No osoittaa vaan mun mielestä niin kuin sitä yhteisöllisyyttä, mitä mä oon Saksassa alussa asti jo päässyt kokemaan. Että totta kai on seuraa, jotka on vähän epäonnekkaammassa tilannessa tällä hetkellä, ja me isot, jolla ei ole periaatteessa mitään hätää, niin eihän mäkään halua pelata pelkästään tulevaisuudessa pelkkää Bayernia, Dortmundia ja Leipzigia vastaan, tai ketä nyt siinä onkaan siinä top neloset, niin muut seurat niin saa vähän aseita nyt pärjäämään ne vaikeat ajat yli, ja se on hienoa, että tuommoinen apu tulee meiltä. Mennään vähän huuhkaja-asioihin. Ideaali maailmassa oli sitten Puolassa Wroclawissa valmistautumassa huomenna pelattavaan harjoitusotteluun isäntämaa Puolaa vastaan. Miltä tällä hetkellä tuntuu, kun ei pääsekään nyt tuttujen maajoukkuekavereiden kanssa vähän juttelemaan shaipua ja viettämään aikaa ja valmistautumaan tärkeisiin otteluihin? No joo, tosi outo tilanne. On muutamia, kuten Juha Pirinen, jonka juttuja mä eksä kuunnella, että se on hyvä, että on vähän enemmän breikkiä niistä, mutta ei kai. Et kaikki jätki on totta kai ikävä ja katsotaan, jos päästään pelaamaan kesäkuussa tai heinäkuussa tai miten toi kalenteri nyt tuleekaan näyttämään, mutta vuosi lisäaikaa on pelkkää plussaa mun mielestä. Sama se, että niin kuin mä sanoin, että yli 80 vuotta venattu arvokisoja, että yksi vuosi on ihan helppo homma. Ja siinä, eikö se luke, jos sä oot siellä lähellä jollea, en tiedä, teekö sä sille jotain turkulaisia spessuruokia, koska eikö saa niin periaatteessa koko suomalaisfutajien se paras kokki, joka on vääntänyt Teemulle sun muille ne oikeat padat keittiössä, niin jos sä asut lähellä jolleen, niin, vai onko jollella oma kokki siellä, eikö sun tarvitse enää sille tehdä mitään? Jolle on oma onnensa kokki, että se on jopa kovempi luu keittiössä kuin meikäläinen. Nyt ei tietenkään, pitää paikkansa, että helsinkiläinen fuusiokeittiö ja iskenyt kiinni, Jolle on tosi lahjakas ja tykkää tehdä sitä. Nyt totta kai pitää vältellä useamman ihmisen kontakteja, ei olla nähty hetken aikaa, mutta
Heti kun vaan asia normalisoituu ja Jolle nyt pyörii kuitenkin täällä, että kämppä ajelee tallella Düsselissä, että tulen varmasti tässä kunhan homma sallitaan, niin ole Jollen parvekkeella kalja kädessä, kun Jolle grillaa. Hyvä, hyvä. Hei, tuosta EM-turnauksesta vielä se, että nyt kun vuosi odotellaan kärsivällisesti ja siinä on riveillä ja kumppaneilla nyt aikaa sitten testailla vähän uusia kavereita, nuorempia kavereita, katsella miten te ydinpelaajat, missä hapessa te olette ensi talven aikana ja sitten kenties siellä on vielä niitä vanhempia kavereita, jotka saattaisi tulla rinkiin mukaan, niin minkälaisena sä epäilemättä ajattelet tämän, että lisävuosi on ennen kaikkea mahdollisuus kaikille pelaajille ja valmennusryhmälle, niin mitä sä ajattelet siitä, että minkälainen kehitysvuosi tämä vielä joukkueen kannalta on edessä? No ensinnäkin totta kai niille, ketä on nyt vähän rajatapauksia loukkaantumisen suhteen, niin ei ole mitään hätää, että se on hieno homma, että totta kai ensi vuonna voi olla ihan uusi loukkaantumistilanne ja jollekin varmaan käy karmea kohtalo, toivottavasti ei, mutta todennäköisyydet on sen puolella. Mutta joo, että ei siis, uusia kilpailijoita tulee varmaan ja kaikki saa vuoden lisäaikaa kehittyä ja tappelu pelipaikoissa tiivistyy, joten se tarkoittaa, että meidän jengi tulee paremmaksi. Et, kaikki kaavat ja kunnot osoittaa vaan ylöspäin mun mielestä. Kuten sanoit, ensi viikolla tämän tiedon mukaan olette kokoontumassa sitten ja jotain alkaa tapahtua. Kuinka paljon se mieli polttaa ja halajaa sinne treeneihin tämän pakkolevon takia? No itse asiassa ei hirveästi, että kyllä tämä on ihan kivaa. Että mä jotenkin epäilin tämmöistä vastausta. Mä nyt pystyn hyppäämään tuonne kehiin vaikka viikon varoitusajalle, että ei mulla ole mikään kiire tuonne, mutta pelaajat tosiaan peruskuntoja. Laita koira juoksijat, niin tarvii sen treeni ja onhan se kiva, että näkisi palloa taas, että kunhan mä nyt puhun paskaa tässä vaan. No niin. Sähän kaipaat sitä, oot soffalla tai et tai parvekkeja, niin eikö se ole makeeta se ryhmädynamiikka ja sen kokeminen, niin sehän on se kaiken ajaa. No niin, ja koppielämä ja kaikki tyhmät jutut, mitä tulee heitettyä. Nyt sä lukee, joudut suurella todennäköisyydellä, kun soitellaan ensi viikolla, sä joudut suihkuttaa itsesi ensi viikolla yksin. No, mä oon sitä jonkun verran elämässäni tehnyt, niin kyllä ehkä mä pärjään. Kun on vessapaperi, riittää perkele. Hyvä. Sitten sulla ei ole mitään hätää. Hei, kiitoksia kommenteista, ei muuta kuin ensi viikkoa odotellessa ja toivotaan, että silloin kesäkuun alussa päästään taas pelailemaan ja katselemaan, missä jamassa huuhkajat lentää tällä hetkellä. Eli kiitos sulle ja tsemppiä ja terveyttä tuleville viikoille. Kiitos, Aija. Danke, tschüss. Schönen Abend, ciao. Danke, tschüss, ciao, ciao. Näin Lukas Radetski suoraan lähetykseen ja Pasin kanssa jatketaan Bundesliga-aiheilla ja Bundesliigan kärkijoukkueiden Bayern Münchenin ja Borussia Dortmundin otteella hetken kuluttua ja otetaan tuolla lopussa vielä muutama kysymys, jotka jäi heittämättä edellisellä jaksolla. Otetaan lukesta nopeasti sen verran. Eikö Cliffa höpöttää sen kanssa aina? Aivan niin rento. Se on niin rentoja ja eikä se ei tarvitse siihen rentouteen mitään stimulantteja, niin kuin me vanhemmat tarvitaan. Joo, kun sä oot tunnetusti tuollainen rautakankimainen kaveri, että saadaan vähän rentoutua tähän lähetykseen. Joku stimulantti mukaan. Kohta jatketaan Bundesliga-aiheella.